SM:n avaus tapahtui Botnia ringillä 10.6. ja siellä myös yhtenä luokkana oli Legendsien harrastesarja. Lähtöruutu tuohon harrastesarjan ensimmäiseen lähtöön muodostui siten, että siellä ykkösenä oli Joni Nieminen numerolla 26, kakkosena Jussi Rasku numerolla 34 ja kolmanteen ruutuun siinä Riku Yli-Venna. Ja siinä sitten heti Joni Niemisellä jotain ongelmia tuossa startissa. Ja paalupaikka mies jäi nyt sitten viimeiseksi tuossa heti lähtötilanteessa. Ja tuolla kolmannessa mutkassa sitten jo menee Riku Yli-Venna. Oliko siinä sitten hieman kosketusta jonkun kanssa? En tiedä, mutta viimeiseksi jäi nyt sitten Yli-Venna tuossa vaiheessa. Ja Joni Niemisellä siinä auton kanssa jotain ongelmia. Auto hidastuu nyt sitten ja sieltä Yli-Venna nyt sitten pääsi ohittamaan Joni Niemisen tuossa vaiheessa. Kärjessä tällä hetkellä siis Jussi Rasku ja siinä toisena Ilkka Takala. Kun tullaan sitten tuonne stadionille. Ja Riku Yli-Venna on siinä sitten poiminut jälleen yhden sijoituksen ja lähtee tuolta peräpäästä sitten nousemaan tuota kärkeä kohti. Katsotaan, riittääkö sitten kierrokset. Ja näin siinä sitten kävi, että Joni Nieminen joutuu nyt sitten keskeyttämään ja ajaa tuonne ratavarikolle pois radalta. Jussi Rasku siellä vieläkin kärjessä. Ja nytten Takala on joutunut sitten luopumaan tuosta kakkossijasta. Ja siellä tulee numerolla 35. Joonas Kuismanen kakkosena, Ilkka Takala kolmantena ja siinä on sitten Mika Koivu neljäntenä. Tuo on kyllä osoittautunut monta kertaa pahaksi paikaksi tuolla tuo herpinni. Jo tämänkin viikonlopun aikana ja sieltä myös, onko sitten Mika Koivu, kun käy tuolla ulkoilemassa hieman, kyllä sieltä hiekkojen kautta haetaan vauhtia. Jussi Rasku vieläkin kärjessä, mutta nyt sitten alkaa olemaan Kuismanen siinä aivan puskurissa kiinni. Ja nyt näyttää kyllä pahalta Raskun tilanne, onko siellä Raskun auto sitten rikki. Ja kyllä, sieltä tullaan ratavarikolle ja siinä sitten jo toinen kilpailun keskeyttäneistä. Ja siellä sitten on tällä hetkellä Joonas Kuismanen kärjessä ja näin Takala siellä sitten. Herpini kostautuu Takalalle ja pyörähtää sinne hiekoille ja sitten numerolla 19 Olli Järvinen siinäkin keskeyttää. Ja käykö nyt niin, että Takala jää sinne sitten? Kyllä, Takala kaivaa itsensä sitten tuonne Herpinin turva-alueelle ja sinne sitten hiekkaan uppoaa tuo auto. Ja Kuismasella kyllä luistaa nyt perään ja tuossa sitten meni sen verran vauhtia, että pääseekö siinä Mika Koivu nyt kuittaamaan sitten. Kuismasen jo ei tuossa vielä, tullaan tuohon lähtösuoralle. Kuismanen kärjessä, Mika Koivu siinä kakkosena.
Ja Yli Venna on tehnyt kovaa nousua nyt sitten. Tietysti nuo keskeytyksetkin vaikuttaa, mutta sieltä tulee kyllä Yli Venna nyt niin lujaa tuolta ulkokurvista. Ja nouseeko kolmanneksi? Kyllä, siihen mennään kolmanneksi nyt sitten. Ja tuo on kyllä hienoa tekemistä ollut Yli Vennalta tuolla. Ensimmäisellä kierroksella pyörähdettiin, jäätiin viimeiseksi ja nyt sitten ollaan jo tuossa kolmantena. Kuismanen taistelee siinä nyt sitten Koivua vastaan. Koivu kyllä yrittää sieltä tulla molemmilta puolilta ohi. Ja Yli Venna nyt sitten kolmantena ja näyttääkö siltä, että siinä Yli Venna nyt sitten koko ajan saavuttaa. Ja sieltä tulee taas Koivu yrittää nyt sitten ulkoa ohi. Vauhtia tuolta ulkoa ja tuosta sisään pääseekö sitten, ei päässyt vielä tuohon rinnalle ja Yli Venna varmaan tuossa nyt hieman sitten saa kiinni tuota kaksikkoa, kun siinä tuo kärkikaksikko taistelee tuosta ykkössijasta. Näin. Koivu siitä sitten Kuismasen ohi. Ja näin sitten johtopaikka vaihtui. Mika Koivu nyt sitten johdossa tällä hetkellä. Joonas Kuismanen siinä kakkosena. Ja kolmantena tulee Riku Yli Venna, joka tosiaan ensimmäisellä kierroksella pyörähti ja jäi viimeiseksi. Ja nyt on tehnyt sitten hurjaa nousua tuolla. Ja siellä on sitten Yli Venna jo. Nyt ollaan Kuismasen takalaatikossa kiinni melkein. Nyt mennään ohi rinnalle tuossa nopeassa sikaanissa ja tuonne mennään tuonne Herpinniin. Ja nyt ollaan sitten Mikko Koivun iskuetäisyydellä. Hieman siinä nyt sitten jää tuossa mutkasta lähdössä Yli Venna. Katsotaan miten tullaan tuolta stadion alueelle. Ja siellä Yli Venna nyt on rinnalla jo. Ja siinä käy nyt sitten Kuismaselle pieni kömmähdys, perää irtoaa ja auto pyörähtää. Päästäänkö siitä vielä liikenteeseen? Ja Koivu ja Yli Venna nyt sitten taistelee tuosta ykkössijasta ja siellä syöksyy Yli Venna sinne piikkiin ja hieman siinä sitten Koivulla luistaa tuo auto ja näin Yli Venna sitten viimeisellä kierroksella. Yli Venna ykköseksi ensimmäisen kierroksen jälkeen viimeisenä ja sitten viimeisen kierroksen jälkeen ykkösenä. Ihan hyvä tulos kyllä Riku Vennalta, Yli Vennalta sitten tähän lähtöön. Kakkoslähtöön sitten lähdettiin ensimmäisen lähdön nopeimpien kierrosaikojen mukaan. Ja siellä sitten oli Riku Yli Venna ykkösenä. Ja Joonas Kuismanen kakkosena, Mika Koivu kolmantena tuossa ruudukossa. Ja olihan siellä nyt sitten mukana myös Joni Nieminenkin. Lähti viimeisestä ruudusta tuon ensimmäisen lähdön keskeytyksen myötä. Ja nyt ollaan sitten siellä neljäntenä. Toivotaan nyt sitten, että Joni Niemisen auto toimii. Ja päästään sitten kilpailemaan oikein kunnolla. Nyt siihen muodostuu kyllä nyt tuo kärkinelikko on aika tiivis ja kyllä siellä nyt muuttuuko siellä sijoitukset. Joni Nieminen siellä kolmatta paikkaa nyt on viemässä sitten Koivulta. Ei pääse tuossa vielä ohi. Tullaan tuonne ratavarikon suoralle.
Joko siinä sitten pääsee Joni Nieminen kuittaamaan Koivusta. Siinä tullaan kyllä nyt niin tiukalla jarrulla tuohon. Ei vieläkään päästä ohitse. Riku Ylivenna, Joonas Kuismanen, Mika Koivu ja Joni Nieminen siinä tuo kärkinelikko. Tuonne kakkosmutkaa mentäessä sitten siellä Joni Nieminen kuittaa Mika Koivun. Ja siinä on sitten seuraavana Joonas Kuismanen sitten isku etäisyydellä. Ja kyllä sinne mennään sitten tuonne viimeiseen tuonne jarruun. Mennään kyllä sitten niin rintarinnan. Siinä Nieminen pääseekö nyt jo ohi Kuismasesta? Kyllä. Ja siellä sitten Koivu haistelee jo siinä sitten hieman Kuismasen ohittamistakin jo. Ja Riku Ylivenna on siinä sitten ykkösenä. Joni Nieminen kakkosena. Joonas Kuismanen kolmantena ja Mika Koivu neljäntenä. Ja Ilkka Takala siellä ahdistelee nyt sitten Mika Koivua tuosta neljännestä sijasta. Ja Joni Nieminen on kuitannut sitten Ylivennan ohi. Ja kyllä siinä Ylivenna ei anna heti periksi. Mennään tuohon rinnalle. Joni Niemisellä sisälinja tullassa tuohon lähtösuoralle. Ja kyllä Nieminen sen handlaa siitä itselleen tuo paikan. Pysyy ykkösenä Ylivenna kakkonen. Kuismanen kolmantena ja Mika Koivu neljäntenä. Ja siinä kyllä Takala sitten on Koivun. Ja tuolta ykköskurvissa taisi mennä Koivun ohi siellä. Kyllä, näin tullaan sitten seuraavan kierroksen kohdalla tuohon ratavarikon suoralle. Joni Nieminen vielä kärjessä, katsotaan onko siinä Ylivenna taas yrittää tuohon sisään. Ei riitä vauhti siinä. Joni Nieminen kärjessä siis, Riku Ylivenna toisena, Kuismanen kolmantena ja Ilkka Takala siinä neljäntenä nyt sitten ohittanut tuon Mika Koivun. Ja nyt on Ylivennalla iskun paikka. Pääseekö siihen? Näin, siinä hienosti Ylivenna ohittaa Joni Niemisen ja siirtyy jälleen kärkeen. Tässä on kyllä legendsia parhaimmillaan. Sijoitukset muuttuvat kierros toisensa perään ja viimeisen kierroksen mutkat sitten vasta ratkaisevat sen lopullisen sijoituksen. Siellä Ylivennalla hieman menikö leveäksi tuo kurvi. Ja siinä sitten Takalo. Ja kuka siinä oli? Siinä oli Kuismanen ja Takala yritti Kuismasesta ohi. Ja näin sitten kostautui Ilkka Takalalle tuo ohitusyritys. Ja auto jää sinne. Se oli tulos tai ulos. Ja nyt tuli se viimeinen vaihtoehto sitten. Joni Nieminen kärjessä, Ylivenna siinä jälleen sitten kakkosena. Ja nyt Ylivenna ottaa tuolta ulkokautta, koittaa ottaa vauhdilla sisään sinne. Onnistuuko? Ei saa vauhtia tarpeeksi. Kyllä siinä Joni Nieminen pitää tuon ajolinjansa niin kiinni, että siihen ei sitten Ylivennalla ollut mitään mahdollisuuksia päästä ohi. Ja tuleeko sieltä sitten tosiaankin Joonas Kuismanen tuossa Takalan kanssa, kun hieman tuli kontaktia ohitustilanteessa, niin Kuismanen joutuu nyt sitten keskeyttämään kilpailun. Täällä menee tuo kärkikaksikko ja siellä taas
Ylivenna ulkoa käy vähän hätyyttämässä sitten Niemistä. Ja tuossa ollaan nyt sitten hyvässä imussa jo. Nytten lähdetäänkö sieltä yrittämään ohi. Ei riittänyt siinä vauhti. Tullaan taas sitten jo täällä tässä vaiheessa tuonne ratavarikon suoralle. Joni Nieminen siinä ykkösenä. Ja taas mennään jo tuolla ajoharjoitteluradan herpinnissä. Kyllä tiukkaa vääntöä. Nyt siellä sitten Ylivenna lähtee rinnalle. Tullaan tuohon nopeaan vasuriin, mikä tulee tuohon stadionille. Ja kyllä siitä ohi päästään Niemisestä. Ja yrittääkö Nieminen tuohon sisään sitten jo taas korjata? Kyllä yrittää. Katsotaan, saako Ylivenna tuolta ulkoa sitten vauhtia. Kyllä sieltä meni Ylivenna jälleen ulkoa sisään ja ohi. Ja sama tilanne ja taistelu jatkui kyllä sitten koko tuon loppukilpailun ajan. Siinä Joni Nieminen jälleen tulee sisään. Ylivenna hakee tuolta ulkokautta vauhtia tuohon sisälle. Ei riitä nyt millään tuossa tuo vauhti. Ja sieltä tullaan. Ja viimeisellä kierroksella sitten, nyt sitten siinä käy kylmät. Ja kuka kuittaa? Mika Koivu kuittaa sieltä ykkössijan. Ja näin sitten Mika Koivu fiksulla ajamisella. Siinä seurattiin, että näyttää kilpakumppanit taistelevan keskenään, niin odotellaan ja poimitaan pisteet tuosta sitten kotiin. Toisessa lähdössä voittajana Mika Koivu, toisena Joni Nieminen, kolmantena Riku Ylivenna, neljäntenä Jani Harju, viidentenä Jouni Ahonen ja muut eivät sitten maaliin päässeetkään tällä kertaa.